Viikot ovat vierineet ja mä oon sen pitkästä aikaa taas täällä mökillä. Tartus olisi kokeilla, lähtisikö toi katiska tuolta käyntiin vielä. Tätä voi mieltä kylmäkäynnistyksessä, kun kyseinen auto ei ole varmaan, olisiko se nyt kuukauden ollut taas seisomassa. Mutta keli on aika täällä nollassa täällä Keuruulla. Katsotaan, että mitä se sanoo. Kauhea määrä täällä on jotain roskaa ja vähän ehkä jäätynyt juomapulloa. Ja jos tekee mieli alkaa vähän tekee haukkariin, tuolla on painokki sitä varten. Tää talvisiivous tälle autolle. Tosi tässä on vielä kesärenkaatkin alla, ettei sen puolella. Mitä ne ottaa revanssi sit, kun täällä on oikeesti pakkas tehdä ja lähti kuin palmualta. Hän kun ihan vähän vaan hehkutti. Jos ei lähde tolla hehkuttamaan, niin sit voi olla täällä, että jes, hyvä käri, niin kyllä se sit sitten. Katsotaan, saisiko tää konepellin auki. Siellä yrskyttää 1.6. Vapaasti hengittävä diisseli. Joo. Kuunnelkaa tehon määrää, voi morjes. Siis sitä mä en oikein ymmärrä, että minkä takia vielä säännöllisesti joku kysyy multa, että koska tulee kädistä video, että onko tää oikeesti niin hieno auto. Tai siis tää on ihan mahtava auto, mutta tässä kyseisessä yksilössä on vähän kaiken näköistä. Viime talvenahan täällä käytiin kiskomassa käsijarruakin tuolla jäällä. En tiedä, että onko se videopätkä hävinnyt johonkin historiaan vai missä se on. Täytyy tutkia, mutta hei. Mä luulen, että kuukauden parin päästä voitais päästä uudestaan vähän jäälle kiskomaan käsijarrua, niin pitäneen se kiristellä. Kyllä suuret suunnitelmat oli alkaa korjaa tätä leimalle. Ois tää ollut niin hieno semmonen mopon kuskaus, lavettiauto tai mikä tää nyt on, lava-auto, laviska. Mut sit tässä oli niin paljon hommaa, ettei kehdannut. Siellä se hyrskyttää. Teknisestihän tää on tosi hyvä. Niin kyllä mä oon välillä miettinyt, miten se ostais vaan leimalla sen korja löys tästä sen koneen, kun tässähän ei oo niinku moottoripuolesta mitään ongelmaa. Ja sillähän on ajettu jo se 429 tonnia, eli sisäänajo on suoritettu. Kissa. Katsotaan vähän sitten ajopätkää, kun keli tästä paranee. Et kun täällä on tosiaan nollassa, niin tää on aika tämmönen loskanen keli. Niin noilla renkailla nyt ei kovin pitkälle täällä pääse. Et palataan asiaan sit, kun pääsee vähän luisuttelee järven jäälle. Ja sit voidaan vähän vetää isoa kovaa kädillä. Mut ei vaan, palataan asiaan sitten, kun on vähän kunnollisempi talvi kuin tää. Tää on vasta marraskuuta, mutta eikä joulukuussa olisi jo linttakelit niin sanotusti. Palataan.